Valopäitten joukkoon tähtäsi, minäkin, mut ei tuu mitään. Sä oot, Pauli, kirjoittanut uras aikana hirveän liudan biisin. Tekstejä jos jonkinmoisia. Onko jotain semmoista aihetta, mistä Pauli Hanhiniemi ei pysty kirjoittamaan kappaleen? No, on varmaan. On varmaan. Ja mä en tiedä, että, niinkään, että olisiko niinku aihetta niinkään. Kyllä mä nyt mistä tahansa aiheesta voin kirjoittaa, mutta tota, niin minkälainen sitten ja minkä näkökulman mä siihen otan, niin se on sitten, se sen ratkaisee aina, että mistä tahansa aiheesta voi kirjoittaa, kun löytää sen näkökulman, kuinka sitä aihetta lähestyy. Mutta tota, niin joitakin tämmöisiä. Mun mielestä tässä niin kuin ihan viime vuosina on yksi semmoinen biisi, jonka laista mä tuskin voisin kirjoittaa, on, kun tota niin, on, Maki Kolehmainen kirjoitti sen 6 vuoden kuuliaisuus tuolle Kurrelle, niin sanoisin näin, että sellainen multa varmaan jäisi tekemättä. Ei, sä oot mun mielestä Pauli hauskasti jossain haastattelussa tokaissut, että ilman musiikkiakin todennäköisesti pärjäisi, mutta ala sopii minulle. Ja se on mun mielestä aika hauska heitto mieheltä, joka on 80-luvun alusta lähtien tehnyt musiikkia ammatiksi. Mitä sä, Pauli, tekisit, jos sä nyt yhtäkkiä jostain syystä vaikka jättäisit musiikin tekemisen? No tuota, mä voisin ruveta jakeluauton kuljettajaksi. Mun tarttis vaan käydä nämä ammattipätevyysjutut istumassa. Mä en tiedä, kuinka kauan mä jaksasin sitä tehdä, se on kovaa hommaa, mutta ja pitää nousta aikaisia tuolla lailla. Mutta siis jakeluauton kuljettajaksi, jopa linja-auton kuljettajaksi itse asiassa voisin ryhtyä. Mulla on D-kortti. Ja sitten toinen elämäalue, missä mä voisin työllistyä, on graafinen teollisuus. Mä oon koulutukseltani piirtäjä, artesaani. Ja tota niin mä oon ollut silkkipainossa töissä ja tuolla lailla, että graafisella alalla mä graafisen teollisuuden palveluksessa mä voisin myöskin olla. Mutta toivokaamme, että vielä jaksat tehdä musiikkia, kun se noin luontevasti sujuu. No joo. Postinkantaja on kans kiinnostava ammatti. Vietnamin veteraanithan USA:ssa työllistyivät kaikki melkein postin palvelukseen ja amerikkalaisissa elokuvissa niin kuin se sekopää on yleensä postinkantaja. Niin se, joka sekoo jossain. Niin, no ja se johtuu näistä sotatraumoista. Uraa, Pauli, sulla tietysti takana mittavasti jo on. Teki työkseen mitä tahansa, niin välillä tulee tehtyä ehkä sellaisia ratkaisuja, joita jälkeenpäin miettii, että olisi pitänyt ehkä tehdä toisin. Jos mietit musiikkiuras, niin mitä tollaisia juttuja tulee mieleen, jotka jälkeenpäin, jos nyt ei ole kaduttanut, mutta oot miettinyt, että se oli vähän niin sanottu töllin työ? Mulla on yksi keikka, mitä mä vähän kadun, että se, mä olin huonolla tuulella, se oli sitä aikaa, kun kolmas nainen oli hajoamassa. Ja tota niin, tai me oltiin ajautumassa sitä hajoamista kohti, niin mulla oli yksi keikka, jolloin mua otti niin paljon pannuun, että mä en sanonut yleisölle sanaakaan. Mä lauloin ainoastaan ne laulut ja sanoin lopuksi kiitos. Ja eihän se ollut yleisön syy, että meillä oli keskinäinen skaba menossa silloin bändissä. Ja tota niin se tolla lailla se sitten näkyi, että sitä mä kyllä vähän kadun, että jos kuopiolaisia Henris pubissa silloin ja silloin paikalla olleita on kuulolla, niin sori, mä oon pahoillani, sitä mä kadun. Enkä karkaa kauas Nevadaan, kun käsitän muutkin mokaa. Kolmonen naisen osallistumisesta Rockin SM:ään tulee tänä vuonna 30 vuotta kuluneeksi. 84 se taisi olla. Muistatko sen hetken, oliko se sitten toi Rockin SM tai joku muu, kun tajusit tai tajusitte kolmantena naisen, että nyt tämä homma lähtee, että nyt alkaa tulla läpimurto, koska monet artistit sanoivat, että se saattaa olla vaikka yksi keikka, jossa yhtäkkiä on hirveästi porukkaa. No tuota, siihen rockikilpailuun liittyy se eteni siten, että me oltiin Seinäjoella karsinnoissa, päästiin sieltä jatkoon, sitten me matkustettiin Ouluun, oltiin siellä karsinnoissa ja päästiin sieltä jatkoon. Ja se Oulun reissu oli jotenkin sellainen tosi
tosi niin kuin rohkaiseva. Silloin tuntui, että kun me sielläkin siinä kovassa porukassa, ketä siellä silloin soitti hienoja bändejä, niin että kun me päästiin sieltä jatkoon, niin sitten oli semmoinen olo, että vau, että me päästiin niin kuin finaaliin. Ja me oltiin matkalla sitten Alavudelta tonne Helsingin messukeskukseen, missä se loppukilpailu pidettiin, niin me oltiin tulossa Riihimäen kohdalla ja kuunneltiin siinä vuokralle otetussa taksitransiitissa radio. Sieltä tuli Rockradion lähetys ja sitten ne soitti meidän biisi Rockradiossa. Ja kuinka ollakaan, me tultiin sitä vanhaa tietä, moottoritietä ei noihin aikoihin vielä ollut, vaan me tultiin sitä vanhaa kolmostietä ja Käpälämäen tiehaaran kohdalla me pysäytettiin auto. Ja niin kuin siis keskityttiin kaikki kuuntelemaan, että mitä sieltä radiosta tulee. Ja se hetki oli aika niin kuin voittosa jo sinänsä. Kärsinyt on kantapää, mut se kantaa hedelmää. Typeryyttään on vaan vaikea. No viimeisenä kysymyksenä, Pauli Hanhiniemi, sulla on satoja ja satoja keikkoja tehtynä. Keventävä kysymys, mikä on sellainen niin kuin keikka, moka tai kommelus, mikä on jäänyt erityisen hyvin mieleen vuosien ja vuosikymmenten varrelta? Vaikkapa sillä legendaarisella kolmannen naisen Leiland-bussilla, millä kiertti. Liittyykö siihen jotain? No me oltiin kerran, poikkeuksen oli pakkasta, niin me jotenkin jätettiin se Leiland-bussi käynnistämättä. Ja matkustettiin Pasin faijan 900 Saabilla, joka tuntui aika kornilta autolta siinä kohtaa. No se oli siis ei mikään uusi, vaan se oli käytetty jo silloin ja näin päin. Mutta me pakkauduttiin Saappiin, ajettiin Mietaan nuorisoseuralle, jossa oli PA valmiina ja meidän backline oli mennyt sinne pakettiautolla. Ja siellä oli Dingo niin kuin varsinaisena bändinä ja kolmas nainen oli vaan niin kuin supporttina. Ja mä olin noihin aikoihin, mä olin armeijassa ja mulla oli yskä ja mä olin saanut armeijasta lomaa ja eväksi pullollisen yskänlääkettä. Ja mä sitten varmuuden vuoksi, kun sitä piti 10 millilitraa ottaa kolmesti päivässä, niin mä join sen pullon aika lailla siinä niin kuin vahingossa pohjiksi. Ennen sitä keikkaa ei yskittänyt. Ja mä ihmettelin siinä keikan kuluessa, että ihmeellisissä kohdissa noi yleisö niin kuin kiljuu, että mitä, tämä on hieno yleisö, mutta mä en ymmärrä, että miksi ne kiljuu tässä kohtaa. Kunnes jossain vaiheessa, kun mä käänsin selkäni yleisölle ja vilkasin sinne lavan syövereihin sinne syvemmälle, siellä oli ovi, joka johti Dingon takahuoneeseen. Ja joka kerta, kun se Dingon takahuoneen ovi vähäkin raottu, niin yleisö rupesi kiljumaan. Mä olin siinä vaiheessa, se keikka oli jo edistynyt niin pitkälle, että mulla oli niinku endorfiinia ja kaikkea semmoista, niin mä en masentunut. Vaikka et ollutkaan star of the evening. Joo, niin. Mä vaan jatkoin. Et kyllä näitä niinku, tavallaan se hyviä muistutuksia siitä omasta asemasta tulee aina silloin tällöin, että ei pidä niinku ottaa itseänsä ihan niin vakavasti. En masentaa.